Hei Mirko! No moi Lotta! Mitä sä täällä? No mä oon tullut tänne Seinäjoelle valtakunnalliselle yrittäjäpäiville. No sama juttu! Hei, mitä tän viikonlopun aikana oikein tapahtuu? No mä tiedän ainakin sen, että Dudsonit on täällä. Sen mäkin oon kuullut. Kuulemma luvassa aika ronskii eteläpohjalaista huumoria. No näin varmasti. Sitten mä kuulin, että on sellaiset tosi upeat Amerikan bileet perjantai-iltana. Mä kuulin kans, että jengi aikoo oikein panostaa ja pukeutua sinne teema-asuihin. Hieno nähdä se. Mutta ei myöskään sovi unohtaa tätä tiukkaa asiapuolta. Meillähän on muun muassa ensimmäistä kertaa presidenttiehdokkaat koolla. Joo, se on tosi upea juttu, että presidenttiehdokkaat on tullut tänne yrittäjien kuultavaksi. Ja vielä ensimmäisesiintymiselle. Aivan. Täällä tosiaan vasta rakennellaan tätä tapahtumapaikkaa, mutta mennäänkö vähän katselemaan, mitä täällä tapahtuu?